Tervepä terve, Fripa-kansa ja Esa. Täällä me ollaan keskellä Saksaa. Tää kyllä näyttää kyllä todella saksalaisesta maisemalta, mitä tuosta ratakartan vierestä näkyy. Täällä on kyllä siisti olla tämmösen, voiko sanoa kylän, ehkä tää on kylän keskellä olevalla Fripa-radalla. No on kyllä erittäin. Tää oli joku Saksan toisiksi korkeimmin arvosteltu rata, ja tää ei ole normaalisti edes 18-väyläinen, mutta me saatiin tää 18-väyläiseksi nyt tätä videota varten, joten tässä tää on. Ai vitsi. Ja mehän kruisaaltiin tänne tosiaan kaupallisessa yhteistyössä Kintoflexin kanssa, eli Ravinelosella päästeltiin pitki Eurooppaa. Tässä meillä aikamoinen kiertue olikin, ja tämähän oli yksi toppi vaan sitten siellä, ja Kintoflexistä sen verran vaan, että se on niinku palvelu kuten Netflix tai mikä vaan muukin, että otat auton kuukaudeksi tai pidemmäksi aikaa, mutta käytännössä yhtä helppoa. Joo, ja siihen palveluun sisältyy tosiaan kaikki, ja sä voit naputella se itsellesi vaikka heti verkosta. Nipu napu, ja alta löytyy linkki niiden katsomiseen, mitä sieltä löytyy. Kyllä, sitten parissa päivässä on auto sulle, ja sä voit heittää tällaisen Euroopan reissun, vaikka tällaisen 3000 kilsaa ja 8 päivää. Joo, ja kevyt reissu. Muutama rata, että se, ei, joo, sellainen joo. Nimenomaan kevyt reissu. Jep. Mutta ykkösväylä oli tuommoinen ihan mukava aloitusväylä, sopivan tekninen. Kyllä. Ja sitten tulee tänne kakkosväylä, mikä ei siihen normileiskaan kuulu, vaan tähän laajempaan 18 väyläseen, mitä välillä kisoissa käytetään. Kyllä. Tämä on nyt tämä Schwarzmünchenin täällä puistossa heitellään ihan selkeä. Joo. Ja sen takia tosiaan pikkasen nauratti, koska ei vieläkään tiedä, miten tuo oikeasti äänetään tuo paikka, mutta meillä se on vain Schwarzmünchen. Joo. Ja se on joku Münchenin sivualue, kyllä. Ihan selkeä, että tässä selkeät ohjeet, jos olette itse menettäneet. Joo, menkää sinne Schwarzmünchenin sitten heittämään. Googleen vaan ja sitä rataa, niin ei siinä sen kummempia. Ai että, mutta kyllä me saatiin täällä olla oikein porukalla ja kohta siitäkin vielä lisää. Mutta nyt kolmosväylälläkö me ollaan? Kolmosväylällä ollaan ja tässä näkyy niinku semmoinen haaste, mitä tuossa paikallisesti kertoi, että nurmikko on pitkää välillä siitä syystä, että on ihan lakisääteisesti, että noi kasvit saa pölyttyä niin rauhassa ennen kuin ne sitten leikkaa ne matalaksi. Kyllä, että silleen ihan niinku, ihan syy. Mutta hei, kaupallinen yhteistyö myöskin Gameprooferin kanssa, mikä oli hyvin mielenkiintoista, että näilläkin heitolla päästä näkemään siis spini. Kyllä. Siis mulla tuommoinen reilu 1200 on spini kierrosta minuutissa, ja se oli mielenkiintoista nähdä, että se oli vähän vajaa ja vähän pienempi kuin vaikka sulla. Niin oli, siis mä olin vähän ehkä niinku positiivisesti yllättynyt, että mulla oli näinkin paljon spiniä, kun joskus ollaan puhuttu siitä, että miten, tai sitä spiniä ollaan vertailtu joskus aikaisemmin, ja mulla on aina sellainen fiilis, että mulla on paljon vähemmän spiniä kuin sulla, ja sitten nyt meillä on dataa sanoa, että asia on toisinpäin. Kyllä, Gameprooferin ansiosta mekin nyt tietään tämä spini-asia, ja säkin voit sen Gameprooferin takia itsellesi ostaa. Kyllä. Gameprooferi-verkkokaupasta, linkki löytyy biosta. Linkki löytyy biosta, käy tsekkaa sieltä omas, kun me tsekkaillaan tässä niin melkein iikliä. Toi on kyllä siis, älkää kommentoiko tuosta väritasapainosta, mä laitoin ihan tarkoituksella ton vaan tuohon yhteen klippiin tollaiseksi. toi on mystinen, toi on niin mystinen, kun välillä kun menee metsän keskelle, yhtäkkiä vaan on niin violetti väri. Joo, yhtäkkiä kaikki on vaan violettia tai harmaata. Joo. Mutta nyt on taas vihreätä nelosväylällä, heitellään 82 metriä suoraan ja tässä vasemmalla ja oikealla ja takana ja tässä joka paikassa on nyt näkynyt tätä puistoa, että tämä on ihan siis ollut sellainen jopa sellainen erikseen kohde käydä katsomassa. Joo, tämähän on tämä Baan 4 ja tosiaan tässä kun vielä väyläopasta tätä luen, niin pitää muistaa sitten, että private coaching sind fremdems in kun und out of bounds. Niin. Niin muistakaa sitten se. Toi kannattaa muistaa kyllä ehdottomasti sinne. Kyllä. Kato siellä. Meillä on Michael kuvaamassa. Ai ja sitten meillä on myös Joni kuvaamassa ja sitten myös me kuvataan. Niin meillä oli käytännössä siis kolme kameraa samaan aikaan päällä. Oli paljon kameroita. Michaelistakin myöhemmin vielä lisää meinaa. Oli meidän kontakti paikallinen ja oli muutenkin siistejä juttuja kyllä, mitä Michaelin kanssa pääsi jauhamaan. Melkoinen kaveri. No ihan todellakin. Tuossa nyt oikealla näkyy tuo joki, niin älkää heittäkö sinne. Tuossa vasemmalla, eli nyt suoraan edes näkyy kori, heittäkää sinne. Eikö nämä autopöydit ole silleen niin yksinkertaisuudessaan näin? Pitäisikö meidän vaan ruveta vaan sanomaan noin, ja sitten olla hiljaa koko väylä, ja seuraava väylä tulee, niin sanoo vaan samaa hommaa. Niin, ja sitten jopa leikata heitä silleen tonne, nopeammin. Vaan heitä tonne. Ja sitten vaan heitot tulee, ja sitten seuraava väylä. Seuraava väylä. On kyllä joo, mutta siis mitäs muuta mielenkiintoista Saksasta muuta kuin se, että kukkien pitää pölyttyä ja että niin
ollaan Müncheni, jossain luonnonpuistossa. Sanotaan, että ainakin lämmittely, fasiliteetit oli kohillaan. Siellä oli kunnon leikkipuisto vielä. Siellä oli sellainen leikkipuisto, missä mä innostuin leikkiin. Se oli kyllä iso mesta. Ja mitä no, muuten, siis kyllä täällä taas edelleenkin siis itselle maistui tosi paljon luontoystävänä, siis noin puvut. Niin oli joo. Ne on niin upeita ja isoja puita, kun menee tänne etelämpään. Niin kuin tossakin vieressä, kun tuota runkoa, niin ai jumpe, ne on makeita. Joo, tuo ei ole mikään niinku paikallinen koivun runko, vaan tuo on Schwarzmischmischenin lehtipuu. Kyllä, se on ainakin triplasti paksumpi. Schwarzmischmischen 3. Kyllä. Joo, se oli kyllä, joo. Joo. Oli kyllä, siis tulee niin paljon mieleen kaikkia tarinoita ja asioita, mutta ei tässä nyt voi kaikkea kertoa ja avata. Kansa Plus -puolella on sitten niistä lisää, koska niinku muistan aika hyvin, mitä vaikka vissyvettä tuolla juotiin ja muuta, niistä oli aika hyviä tarinoita ja juttuja, mutta mennään seuraavalle väylälle. Seuraava väylä on kyllä ihan selkeä fore-väylä tonne pieneen ylämäkeen, että ei tässä hirveästi muuta pelejä. No ei tässä kyllä ole oikeasti hirveästi, että ylivakaa väylädriveri tai sitten joku, ehkä, no justiin joku lähestymiskiekko ja kämmenellä. Kyllä. Hyvin silleen niin kuin yksinkertaista käytännössä. Joo, mutta tosiaan, Michaelistahan oli puhe. Michaelista oli jo puhe. Haluatko sä puhua siitä jotain lisääkin? Ei vaan siis, nyt näytetään, että miten tässä oikeasti olisi pitänyt pelata. Tämä oli nyt vaan tällainen alustus siihen, että ei siis välttämättä kämmenellä. This was my first disc golf project, my first course I've been playing for since 88 or so. And since 88? Yeah, wow. I ordered them in California, no, in from Colorado, right? Like company. It took 3 months to get to Germany. It was a black and white catalog, and we started playing with on trash can and on light poles. It was our first targets. No niin, siis kyllä. Eli siinä pieni haastattelupätkä vaan siitä, että kuka seuraavaksi on vuorossa. Siis vuonna 1988 aloittanut meidän kontakti Michael on siis samaan aikaan, mitä, kaksinkertainen joku... Amatöörien maailmanmestari ja nelinkertainen Saksan mestari meillä täällä. Saksan mestari. Ja siis tältä näyttää, kun hän pelaa. Ei vitsi, ja siis niin kuin... Homma on niin kuin helppoa. Tota oli kyllä siisti kattoa, ja muutenkin mä en ole varmaan koskaan pelannut kenenkään kaverin kanssa, joka heitti noin pitkään. Ja toinen asia, en ole pelannut kaverin kanssa, joka siis niin toistettavasti heitti. Joo, siis ihan hurjaa. Se oli siis, Michael oli koko tämän meidän videon ajan, joka väylällä mukana, tsemppaamassa, auttamassa meitä, ottamassa jotain kiekkoa, ja siis ihan niin kuin todella mahtava tyyppi, ja oli todella mahtava tutustua ja päästä heittää hänen kanssaan. Tässä nyt ei haluta tietenkään kolmia pöydiä näyttää joka väylälle, mutta voitte vaan kuvitella, että Michael on painanut nämä ihan kaikki samalla lailla pöydeeksi, ja siinä nyt oli yksi esimerkki. Mutta tämä on kyllä ehdottomasti siis yksi radan vaikeimmista väylistä. Siis niin kuin oikeasti. Joo, 139 metriä ei kuulosta paperilla paljolta, mutta kun niin kuin, ja vaikka se on vähän alamäkeen, kun toi pitää melkein heittää niin kuin ylöspäin ja hysseen. Joo, ja sitten jos on noin takana olevat puut vielä sitten poistaa semmoisen matalan hyssen. Kyllä, kyllä. Et erittäin vaikea väylä ja niin varmaan siis radan vaikein tai yksi. No itse asiassa ei ole vaikea. Vaikea on kyllä vasta tulossa. Ja se on kyllä mielenkiintoinen väylä. Totta. Vaikein on tosiaankin vasta tulossa. Ei huhu. Mutta seuraavalla väylällä ollaan. Tämä on tämmöinen miellyttävä, ylikääntävä, kuitenkin jonkun mittainen heitto. Ja tässä on yllättävästi nyt yhtäkkiä tällaisia vaikeita väyliä putkeen, koska nimenomaan tuollainen ylikääntävä 120 metrinen heitto melkein pitää heittää. Mm. Niin yhtäkkiä tällä puistossa oli vaan tällaisia niinku... Ihan silleen kisaväyliä. Joo, niin kyllä, odotusarvo oli, että me tullaan tänne puistoon neppailemaan, mutta... Todellakin. Kyllä täällä oli ihan kunnon väyliä tarjolla. Joo, kyllä me silleen niin kuin fyysisesti oltiin valmiita, mutta henkisesti ei oltu kyllä ihan valmistauduttu tällaiseen. Niin siinä ehkä tarvittiinkin tällaista Michaelin henkistä tukea sitten. Joo, Michael oli, ai vitsi kyllä, niin lungikaveri. Se oli kyllä niin kuin yksi lungeimmista. Oli kyllä. No sitten, oliko toi muuten jo heitto? Ei ollut. Niin jos sen saa tolleen niinku rollaamasta joo, kiinni. Joo, jos se silleen, niinku, että kun sehän on niinku play as it lies, tai siis silleen, että sit kun kiekko pysähtyy, niin siitä jatketaan. Niin onko se sitten, että jos se kiekko ei kerkeä pysähtymään, niin sun ei tarvi jatkaa siitä. Niin totta, tai sit se pysähtyy vasta nyt. Ei kun hetki, niin se pysähtyy sun päkiin, koska sä heitit eri kiekkoa.
Kato, kun jos sä niin kuin otat sen juosten kiinni ja juokset, niin niin kauan se liikkuu. Mutta hei, sittenhän sä voisit juosta vaan korjalle ja laittaa sen siihen. Otas hetkinen. Totta. Keksittiinkö me just porsaareen? Mä just mietin ihan samaa, että mitäköhän sääntökirja sanoisi tuohon. Että... Jos laitat rolleri ja sit lähdet juoksemaan sen perään, otat sen rollaamasta se kiinni ja juokset ja viet sen koriin. Laitat sen koriin. Ja sehän pysähtyy vasta korissa. Okei, ehkä me voidaan, siirtyä eteenpäin. Ja mä olin aika ihmeessäni näistä kukista ja kaikista luonnon asioista, mitä tuolta löytyi, niin kuin ilmeestä näkyy. Ja tässä oli tällainen kuumotteleva, tosi kuumotteleva vesi tässä vieressä. On, jos, heität 20-metrisen avauksen, niin kyllä, sit voit päätyä joka feidaa. Niin sit voit päätyä veteen. Kyllä, niin sillä, sitä varten vaan sitten varmistelin tuolta oikean kautta. Kyllä. Nyt on muuten korotettua koria, täytyy sanoa, että... Joo. On. Siis tämä kyllä toi tosiaankin semmoisen lisään tähän, että ilman tätä tämä olisi todella helppo ja tämän kanssa tämä on yllättävän vaikea. Joo, joo. Ja tuossa päästiin jo, niin kuin, nyt mä pääsin jo kuvaa silleen omalta silmänkorkeilta, niin näkyy miten pitkä Esa, siis Esahan sitten nosti ton koko ton kameran tolleen ylös, mutta se nyt oli varmaan selvää, että se oli näinpä. Niin. Vai mitä? Joo. Jep. Joo, jep. Niin siirretään seuraavalle väylälle, niinkö? Joo. Hei, tässä muuten, mä muistan, tässä on vaan yksi peli. Nyt kannattaa katsoa tarkkaan, mikä peli tässä on. Tässä on siis, tässä on. Itse asiassa nyt tota noin, niin muistin, että sähän heitit ensimmäisenä, että tämä nyt on siis, tämä on jo kopioitu peli. Niin, totta. Niin, joo, totta, joo. Että siis tämä on se oikea peli. Joo. Toi äskenenkin käy. Joo. Eli se on oltava tosta. Se on ihan pakko olla tosta. Mistään muualta ei saa heittää pöydiä tähän kyllä. Päivälle. Se oli sellainen noin 3,5 senttiä, että se meni ohiton puu. Että maksimissaan 3,5 senttiä. Ei ollut paljon enempää. Jep. Ja sitten vedetään niin kuin joka paikassa aina ennenkin, niin kyllä, hautupöydin rituaalilla ne pöydit tulee, ei se, sitä ei passaa unohtaa. Se on laitettava se rituaali ja niin kuin näkyy, niin siinä oli vähän merch-plugia, koska tämä oli pay to win nykyään tämä pöydihomma, että siinä täytyy sitten tilata meidän kanava, tehdä tuo tota noin, niin rituaali ja sitten piti vielä merchiäkin hommata. Sitten niitä pöydiä alkaa tulemaan. Joo, hyvin selkeä homma. Oh. Mutta tämä on hyvin selkeä väylä myöskin tämä. Siis... No en tiedä, vähän on kuumotteleva, tuossa on toi iso vesieste. Tossa... Ah niin totta, on kyllä taas. Mm. Ei, jos sä heität niinku 2 metrin avauksen, niin voit päätyä veteen. Mm. Niin silloin voi, se riippuu mihin suuntaan. Ei, kun 2 metriä on jo yli. Niin on, metri. Metri avauksen. Niin. Tällaisen ison joen yli piti heittää, niin pikkasen kuumotteli. Heitettiin varulta molemmat vähän pitkäksi, ettei joo, vaan jää ettei siihen vaan niinku jäisi vesiesteeseen. Että se pitää olla tarkkana. Se on kyllä oltava ehdottomasti tarkkana. Mutta tota, onko meillä seuraavana nyt? Onko meidän seuraavana nyt niin kuin vesieste? Hetkinen, ei jumaleissa. No. Nyt on isoin vesieste ja isoin, siis kaikista vaikein väylä, mitä löytyy. Ja tämä on niin kuin yllättävän vaikea. No siis kattokaa, tota, missä olette heittänyt tolleen, että heitätte niin kuin takarinteeseen, mutta sitten ylämäkeen. Ja eli te heitätte niin kuin slouppaamaan alas. Ja 120-metrinen väylä. Kyllä, 120-metrinen väylä. Siis tämä on niin kuin hurja väylä. Ja ihan oikeastaan radan hienoin väylä, radan eniten vettä oleva väylä, radan hienoimmat katsomopaikat, tuossa näkyy väylä. On. Ja siis kaikkea mahdollista. Siis tämä on nyt niin kuin, mutta tämä on upea. Siis tämä on upea väylä. Oh, mutta oikeasti tämä niinku rystypeli, siis Forelle tämä oli oikeasti liian kaukana. Niin on. Et se on vaan pelattava rystylä tuohon ja toivottava, että se jää siihen. Niin, tai ei tarvitse toivoa, kun heittää vaan tuohon. Niin, tai sitten heittää tosiaan tuohon rinteeseen ja pistää ihan ekalla putin sisään. Joo, katsotaan hetkinen. Joo, näyttää, että kaikki muutkin oli sitä mieltä, että ihan ekalla meni kuin hirveät tuuletukset. Mutta kyllä, juu. Toi meni ekalla. Avauskin meni ekalla. Avaus. Joo, meni ekalla. Meni. Okei. Hei, kato, säkin löysit jotain kukkia. Mäkin löysin jotain positiivista tuon äskeisen päivän puttailun jälkeen. Ai niin, se olikin se vaan. Saattoi mennä pari puttia, saattoi mennä. Oi että. Onpa kyllä, siis tässä niin kuin, tulee kyllä niin kuin, sellainen fiilis, että haluaa päästä jo takaisin tonne, koska mä haluan päästä heittämään tuota väylää uudestaan. Mutta hei, nyt mä vasta tajusin. Eihän toi ollut haastavi vesieste. Eikö? Ei ollut. Meillä on seuraava väylä, mikä ihan kohta tulee kaikista haastavin vesieste kyllä. Vai sitä seuraava? Pari niin, väylää. Niin, onkin. Vielä vaikeampi vesieste tulee, mutta miksi mä puhun sitä nyt jo? En mä tiedä, mutta tuolla vaan katsella taas, kun Michael ja Joni on messissä myöskin. Joo, ja siis toi Michael oli niinku huikea. Kattokaa nyt, kun se silleen tsemppaa meitä tuolla ihan innoissa ja kaikkea. Kaveri on heittänyt jo mitään 40 vuotta, niin silleen niinku... Tavallaan se into oli edelleen ja se niinku tosi sellainen pilke silmäkulmassa tuolla radalla meidän kanssa ja niinku tosi silleen siisti oli nähdä se kaikki vaan livenä. Mutta se mikä oli hauska nähdä myöskin livenä,
että kun Saksassa meni ja frisbeegolfia miettii, joo, niin se oli hauska, kun olisi vähän niin kuin aikamatkannut Suomessa sen 10-15 vuotta taaksepäin. Niin olikin. Koska porukka muuten näytti samalta kuin mitä fripaajat näytti Suomessa silloin. Niin jo. Niin siis se oli jotenkin hauska. Ja toinen, että kun porukka jäi ihmettelemään aina välillä, että mikä homma tämä on. Joo, joo. Just silleen, että kun heitteli, niin, niin kun jäi kattoo perään, että mihin ne nyt heittää. Ja sitten kun oli heittänyt, niin sitten lähti eteenpäin, että okei. Mut ne jotain frisbeitä, ne heitteli tonne. Mutta miksi Michaelilla oli tommonen pitkä keppi äsken kädessä? Ei mitään hajua. Ei oikeastaan pienintä kärryäkään, että olisi edellisellä väällä heittänyt tonne takas tonne jokeen, joka on tässä myös pelissä tällä väylällä. Mutta tämä on nyt niinku se, tämä on se pahin vesieste. Lyhyt väylä, mutta siis voi olla, että itsekin tuli heitettyä veteen ja sitten varottua vasemmalle, sitä heitettyä veseen ja varottua vasemmalle. Että tämä oli varmaan vaikeampia 60-metrisiä avoimia väyliä hetki. Niin oli, se on ihan totta. Ja tämähän oli Michaelin suunnittelema muuten myös tämä koko rata. Jep. 13 vuotta ollut pystyssä, vaan yhtäkkiä tuli vaan mieleen niin nämä statistiikat vielä tästä itse radasta ja... Ja ei oikeastaan muuta tullut mieleen. Sä olit vissiin menossa hakemaan sitä sun kiekkoa vai? Mä olin menossa uimaan sitä mun kiekkoa selkeästi. Ja me ollaan viimeisellä väylällä, kuulkaas, 18 väylä, 70 metriä ja hyvin selkeä väylä. On, siis. Ja sitten taas niinku selkeä, mutta siis hauska väylä taas. Siis sillä jotenkin niinku hyvin suunniteltu. Et kyllä Michael on kyllä tehnyt hyvää duunia kyllä tämän ja muidenkin ratojen kanssa. Sehän siis toimii suunnittelijana. Kyllä, kyllä. Joo, ehdottomasti. Ja tässä nyt vielä loppuun täytyy näyttää ihan vaan niin kuin taidon näytteitä, että voi laittaa tuolle varman päälle tuonne vähän vasuriin, koska vaikka ei me osata putata niin hyvin ja meillä ei mene ekalla, niin joillekin se menee. Jotkut on ihan syystäkin Saksan mestareita. Ja noi putitkin, ne näytti niin samalta noi kaikki putit, niin ai vitsi, se oli kyllä siisti tavata tuollainen paikallinen legenda. Kyllä, kyllä. Joo, tämä nyt keskittyi paljon tähän Michaelin ympärille näköjään tämä, mutta koska... Tämä oli vaan oikeasti niin huikea tapahtuma, tämä koko tämä kohtaaminen ja kaikki tämä. Hei, siis kiitos paljon meidän puolesta, että katsoitte tämän video. Oli ihan huikeaa olla Euroopan kiertueella ja meillä kiertue jatkuu. Kansa Plus -puolella löytyy tästäkin päivästä kaikki, mitä siellä tapahtui tänä päivänä. Ja ei kai muuta jää sanottavaa, kun nähdään seuraavalla videolla. Se on juurikin näin, joten selfieiden jälkeen niin ei muuta kuin hei ja hei. Hei hei.